No terve, se on puhelinmyynnistä päivää. Meillä olisi täällä tarjous. Ei. Kiitos, hyvää illan jatkoa. Hyvää päivää täältä Mediapexistä. Me olemme jo kauan huomanneet, että olette olleet erittäin hyvä asiakas meille. Ja olemme myös huomanneet, että käytätte paljon aikaanne. Eikö? Selvä, kiitos. No hyvää huomenta. Mitenkäs teillä rouva menee? Vai että herra? Kyllä, olemme täällä Mediapexissä huomanneet, että käytätte paljon aikaanne. Kyllä. Ei. Tahtoisimme vaan kertoa teille, että hyvää työpäivää. Että miten epäterveellinen tapa kantsis sunkin lopettaa. Terve, meillä olisi tosi hyvä tarjous sulla. Ei mua kiinnosta. No, ei kyllä muakaan.
establishment. It's a goddamn mockery to say we live in democracy. Oh sure, you get to vote, but vote wrong and it's your fault. That gets got on. Tässä valtiossa muutenkin kaikki niin pitun paskaa. Kaikki vaan joka paikassa. Ei, anna mä katon sitä kameraa. Anna mä katon sitä kameraa! Mä et todellakaan kuvaa mua. Mä tästä vielä nousen. Kyllä tää tästä lähtee vielä. Tää. Hei, mun pitää nyt mennä.